Tervepä terve, se on jälleen kerran Zoikki täällä ja niin kuin näette, jatketaan jälleen kerran Feed the Beastin pelailua Jopittajan kanssa. Ja ollaan nyt onnellisia sanomaan siitä, että ollaan se kaikkien mobien ja muiden pelaajien lagi saatu korjattu, eli nyt pitäisi tulla entistäkin parempi jakso. Ja viime jaksossa tosiaan me käytiin tuolla labyrintissä hakkaamassa vähän mobeja ja sitten tuli pari kommenttia, että niinku, että jos me mentäis takaisin tekee koneita ynnä muita tonne ihan, mitä sen sanois, maan pinnalle kai. Joo. Onkohan tää muuten tää metsä ylhäällä vai alhaalla? Tää on vähän vaikea sanoa, kun tää on vaan niinku toinen ulottuvuus, mutta Jopittajalla pitäisi olla waypointti siellä portaalilla jossain. Ei ole. Eikö ole? Ei, mutta taas lähellä se oli mun mielestä jonnekin, koska tän ympärillä. Joo, eli huomasin tosiaan, että toi Jopittaja laki vielä pikkasen, mutta se nyt, siitä nyt ei ennenkään ole ollut haittaa, mutta mobit, jos nyt noi ihme pikkueläimet tuolla ei lagaa, niin en mä usko, että nyt zombit ynnä muutkaan lagaa. Se oli kyllä ihan jollain puolella, niin kuin ihan lähellä. Tästä lähellä johonkin. Täällä! Noni, ei se olisi ollut kaukana. Joo. Mä taitaa FPS on 20, tää kusee vähän. Joo, mä suljen ikkunan oman pikku hetki. No niin. Nyt mun kädet. No niin. Me sitten varmaan kaivokseen. Ei varmaan kaivokseen, kun hakataan puuta. Aa, okei. Okay. Talo meille ekan. Aivan. Vai tehdään me muurit tähän saman tien? Aletaan hei ihan alusta asti tekee noi... mitä se sanoi? Chestit järjestelee. Ei niitä paljon tarvitse järjestellä. Tässä vai ees vielä. Vitsi, meillä on paljon kopperia. Onks tässä niinku jotenkin kauempaa? En mä tiedä. Tuntuu niinku, ei sais kovin kaukaa niinku chestei klikaa tottunut tuohon normi minäkään. En tiedä, tai sit se oli lagi. Mutta mä teen lisää chestejä. Tee lisää chestejä. Ainakin ruokachestin aluksi on ainakin yksi tärkeimmistä. Ja sit me ajateltiin, että pari jakso sisällä käytäis toi hydra hakkaamassa. Joo. Että se on semmonen mukava. Mitä, mä en muista, mitä sieltä sai jotain kivaa. Hydra choppeja ja fireblood. Ai niin joo. Se oli, mä muistin, että se oli se pikku mato, joka vetti siellä, mutta... Se oli olikin... Niin. Eli hydra on tosiaan semmonen kolmipäinen ja loppujen lopuksi varmaan kymmenenpäinen lohikäärme. Saa 99 muista. Hoi Herkuleksesta. Mistä me ollaan saatu? Ai niin joo, me löydettiin kylä. Sieltä saatiin perunat. Ja borkanat. Joo. Ollaan tosiaan pelattu tuolla Minecraft survivalia tuolla meikäläisen servulla aika paljon taas, että nyt on kyllä niinku Minecrafti tuttu kyllä, että ei voi sanoa, että olisi kontrollit hukassa tai jotakin. Ei se oikein, tässä tätä muun, nähdään. Mitä? Tää on kyllä mahtavaaks kyllä, pakko sanoa. On. Repaira se sit heti, kun meillä on se... Anvil. Joo, annaks se minun vahingossa? Joo. Se oli hieno. Tosta tulee Ja joo hei, mä pistän nyt niitä tortseja, koska te toivoitte niitä. Ai täällä on yö! Etkö huomannut? Eh, mulla on aika brightness täysillä tässä näytössä. Joo, ja niinku tosiaan lupasin, niin oli se tekkit. Tekki Skyblockia tulee sitten lähiaikoina. Noriin. Ja mun on nyt pitäisi olla kaikki semmoset tiedot, että mä siinä nyt heti kuse niin kun esim. Että mä tipauttaisin sen saaren sieltä, missä on hiakkaa. Jee. Jos olisit ennen sen, mä olisin niin nauran. Kamemore 1 toikki MC. Mutta meillä nyt tähän jaksoon niin sanotusti, ainakaan minulla on mitään tavoitteita, että koska mä en noista koneista mitään tiedä, niin Jopittaja saa keksiä meidän tavoitteetkin sitten. Näin, se mä saan generaattorin ainakin. Niin, no joo, sen mulla oli kyllä viime jaksossa mielessä, mutta pääs unohtumaan tähän jaksoon. Miekka. Mä tein näitä muureja tähän, niin... Täällä on työkaluja sitten. Mullakin on työkaluja. Mä menen hakkaan sitä puuta.
Tosiaan mukavasti tuli siihen katsoja siihen GTA IV-videoon. Niihin ei ole yleensä tullut niin paljon katsoja. Olin ihan positiivisesti yllättynyt, joten kiitos vaan kaikille, jotka sitä sarjaa seuraa. Tiedän ainakin, että sillä on nyt katsojia. Minäkin seuraan. Mikä tää on? Mikä mitä? Toi valojuttu. Valo? Missä? Tässä. Siinä mitään valoa on. Mulla menee tosta tommonen valo ton alas, onko se alhaalla jotain? Ai taso on osa. Waypoint latest death. Se oli ois ollut toi, mikä toi on toi, sateenkaaren pää. Onks se semmosia? Ei. Ois kyllä kiva lisäys. Oishan se. No mut se kuulosti ihan semmoselta, et se voisi olla FTPs. Joku Mistcraftin juttu varmaan ois. Nyt se oikein eten yhtään, mistä mä puhun. Tekis mieli näyttää katsojille se kuuhommeli. Mä taisin siis striimissä silloin näyttää se. Niin joo, koska mä muuta striimata. En mä tiedä. Mäkin voisin ehkä striimaa samaan aikaan. Joo, pitäis saa se nopeampi uppi vaan. Onks sulla sitä paska uppi vai? 2 megaa. Ei niinku, siis en mä kovin hyvällä HD-laadulla pysty striimaan silleen niinku, ettei se, tai siis ettei se lagisi, joko se lagi niinku katsojille tai sitten se laatu on vaan huono. Joo. Hyvät nää mobiteukset alkaa aina. Se on happy. Se oli kyllä ärsyttävää. Koblet, missä on kaikki koblet? Mulla. Mä käytin sen kaikki muuriin jo. Okei, okay, no mä teen lattia sit tästä. Sitten Firwoodista. Tai ihan jungle. Aa. Täällä voisi kunnon metsää etsiä jostain tehdä sinne sitten. Tois keleään puu huteiva. Nyt voin kyllä sanoa, että tätä FTVtä tulee ja luultavasti paljon useammin, koska se oli tosiaan semmonen, että sanotaanko, että motivaatio oli nollassa tätä FTV-kannalta, kun toi lagi oikeesti. Aluksi mä luulin, että se vaikuttaisi niinku kovin paljon, mutta kyllä se aika paljon fänni niinku silleen. Mutta nyt kun on se korjattu se mobien lagi, niin ei pitäisi olla muita ongelmia, mutta niitähän aina tulee sitten lisää. Ainakin mitä mun edellisiä sarjoja kattonut. Ups. Mä teen aksen. Mun pitää pikaksi. No, melkein sama asia. 3 juttua ja 2 tikkua. Viljaa me ei muuten varmaan tarvit muuhun kuin leipään. Kun leipään. Kanamuna. Se on ärsyttävää, kun puusta tulee aina tehtyä nappeja. Puolesta Kiina ja Surreal Worldis. Tossa on noin Blaze Rodeja. Ei niitä tarvi. Mitä? Ei niitä tarvi. Ei, mutta jos sä tarvit joskus. Niin jos... No niin, kato, tulee aamu. Jes. Mä menen tonne mettään. Tohon isoon mettään. Tonne firmetsään, ei ku. Niin, mä hakkaan tota... Mä kiipeän semmosen päälle ja hakkaan sitten sieltä. Siinä pitäis ainakin olla puuta sitten. Joo. Mä teen meille lisää uunee. Mä menen tonne jokin kauas, ettei se mun dirttitorni, tai tää puutorni, sit haittaa. Joku päivä se tulee vielä haittaa. Voiko se selittää mulle muuten vielä sen mehiläisten makaman monistuksen? Se ei ole monistusta, vaan... Niin, kun siellä saa tehty erilaisia mehiläisiä, siihen DNA- ja geenijuttuja, tää yhdistellä sun toimi mehiläisiä, että saa niinku... lapiskomppeja, ja niitä laittaa niinku sentiri, ei kohdeksää odotas. Katos täällä item subsets. Mä unohdin kokonaan sen, että... Onks se niinku EMC, mut vähän niinku pienemmässä roolissa kuin Tekkitissä? Joo. Joo. Se on kyllä... Niinku kyllä se on musta enemmänkin positiivista, että tässä ei sitä EMC ole. Mä sanoin jossain jaksossa, siis oli siinä ekassa jaksossa, että joissakin asioissa se vähän niinku tyhmää. Niinku just silläkin sanoin niistä... Mistä mä sanoin? Hei, tää puu on ihan hassu näköistä, kun tää hakkaa. Tää menee tälleen... Joo, mä tiedän ton puun. Se on... Onko toi Redwood? En mä tiedä, mutta siis tää menee tämmöstä, että näyttää yhdeltä isolta puulta, missä on 4 osaa. Joo, mä yritin tehdä joskus taloa siitä, mutta siitä oli ihan perseilleen se koko juttu. Joo, mutta kyllä kulmat pystyis ainakin tekemään. Ei pysty. Se ei toimi silleen niinku pitäis. Tai niin. En mä tiedä. Mitä jos sitä kääntää?
Kyllä sen Ai jo... niin, kun täällä on Tamnir Venski. Pystyykö näitä kääntelemään vai meneekö nämä vaan silleen suuntaan, kun sä laitat nää? Ne menee ihan summittaisesti. Okei. Hei, mutta tossa oli vuori tossa meidän talon vieressä. Voitais käydä katsoa, olisiko siellä lisää niitä obsidian pölkkyjä. Fispilätä. Niin, muutama oppaa meidät nopee tosta konsolista. Ai niin joo. Ja mä käyn sitten toisen pelin vahingossa, voi jumalauta. Noin, tosiaan tää on uusi serveri, eli päivitettiin kaikkia ihme juttuja tein, että saatiin tää laki loppumaan, mutta on hyvä asia, että maailmassa on olemassa sellaisia juttuja kuin foorumit. Onko 8 FPS? Mullakin on 30 FPS, jostain syystä laski, nyt nousi taas. Käsitin tää pelin vahingosta. Pois! Mä en tiedä mulla mä en tiedä mitä, niin, tää on hirveä katsottavaa. Mikä on? No kun tää lakaa niin paljon. Nyt se meni kiinni. No niin, nyt loppu mullakin laki. What ihme the fuck? Tää FTB on tosiaan niin kun aika rasittava. En tiedä mistä johtuu, mutta mulla on ainakin pari kaveri silleen, että he pystyy kyllä Minecraftia pelaamaan ihan normaalisti, mutta FTBssä niinku 3 FPS tyyli. Joo. Paitsi että on kyllä porukas niitäkin, jotka pelaa 3 FPS ja Minecraftia pystyy siihen. Kysyn sulta nyt tässä, minä vai itse tuli tää koala-blokki Minecraftiin? 1.6.1 kai. Joo, meidän kun täällä on taaskin päivityksessä on koala-blokki. Onko teillä käyttää, mitä vittua? En tiedä. Laki loppu heti, kun mä lopetin puuhakkaamisen. Vut, vut, vut. Se olisi siellä korkealla. Joo, juu. Niin kuin mä katsoin alaspäin koko ajan se lataas. Niin miksi kun mä oon noin talon kulmat tehnyt, mä käyn tsekkaan sitä vuoren. Koska se näyttää aika herkulliselta. Portalkania ei voi estää. Tasataan jossain vaiheessa tää meidän talon alue. Sitten kun aletaan tekemään tänne jotain järkevää. Meillä täällä olla emeraldia. Se olisi tosi kiva löytää. Okei, no niin nyt mä löysin logiikan. Nää menee silleen päin, kun sä laitat nää. Menee vai? Oho. Ne ei varmaan mennykään. Niin. Äsken mä sain menee se eri päin. En saakaan. Mitä helkkari? Eikö te ottaa tänne rukkaa? Nyt täällähän se toimii. Ja vittu. Mit eikö joo? Jos ne laittaa tälleen päin. No tehdäänkö me plankkeja tästä sit vaan? Mistä? No mä teen näistä plankkeja. Kato miten tää Omnivance. Onks saa 200 timanttia tarvittis? Ei taida olla. Mä kato miten teidän kresket mä pistetään, ylempää testiin nää puut. Nyt aukes toinen peli. Mitä helkkaria? No mä käyn nyt kattoo sinne vuore kummiskin. Eli mä tosiaan etsin niitä... sanoinko mä, että mä kuvaan DxTorilla? Et sanon. Niin mä tosiaan kuvaan DxTorilla ihan vaan sen takia, koska meillä on noita audio-ongelmia ollut vähän... Tai nyt niitä ongelmia vähän niinku laiskuutta enemmäkseen, niin laatu voi olla mitä on, en tiedä onko hyvä parempi, voi olla ihan sama, mutta audiot pitäisi olla nyt ihan napillaan, että kun DxTory tosiaan tekee 2 audioraitaa ja toinen puhe, mun meikäläisen puhe ja sitten toinen on peliäänet ja kavereiden äänet tämmöset. Niin saa niitä sitten erikseen säädeltyä. Ja mitäs jopittajalle kävi? Tää ei toimi. Mikä? Mä tein tällasen Kröskenthammerin turraa, tää ei toimi. Juma. Mä puuhu. Niin. Kai kokeilu sitä toimii chestei. Täällä on kyllä niin paljon vuoria, että mä käyn nää kaikki läpi. Tuolla on yksi obsidian toteemi, mutta se on ihan tommonen yksinäinen. Noi. Onks niillä mitään merkitystä edes? Ei, mut niillä tekee kyllä niitä obsidian toteemeilla. Mulla on vähän tylsää, kun mä odotan rautaa. Öljyä. Pyöritäntä paskaa.
nykyään. Mikä takia siitä tekkitistä tuli? Pistäkää tuota katsomus... katsomus. Kysymys katsojille. Että minkä takia aloitte seuraamaan tekkittiä minun ja Evilsiäkin silloin, kun mä sitä aloitin. Ja että mikä niin kuin, minkä takia siihen teidän mielestä tuli niin paljon katsojia. Niin tämmönen kysymys teille. Katsomuksia. Tässä vaiheessa mä katson, kun tästä tota, on tää kuvannut. Meidän FPS nousi taas. Mikä tää logiikka on? Mulla oli yksin pelissä päällä 100 FPS, kun mä kuvasin nää FTP:t. Mitä alkkaria? Mä etin mun pikisin. Jumalista. No mulla on miakka täällä lehmi, hei hei. Näetkö sä niitä Rupert-riitä, Miina? Tuolla. Kumpia? No, ihan sama. Ei, mut niihin tarttee, niihin ihan tarttee. Eiku niin oo, sitä voi laittaa kumpaa tahansa. Ei. Tai niin joku laite kyllä oli semmonen, että kelpas vaan toinen. Tai siis piti olla molempi 3. Tai se vaan sekoitat. Ei. Eiku se käy kumpi tahansa, rupee bar tai rupperi. No mä mustein jotain semmosii advanced niit elektronipiirei, mitä onkaan. Elektronisirkuitteja. Niin, advanced sir, niin. Niin käy molemmat. Joo. Se vaan pyörii siinä, se on sen takia ärsyttävä katsoa, että mikä siinä on resepti. Jep, mutta niin kuin jo pitää sanoa, niin ensimmäinen suunnitelma on tuo generaattori. Eli siinä kun tunkee koalia, niin sit saa energiaa, että mä en muista, tiedättekö te, mutta me ollaan kyllä Jopittajan kanssa pelattu tätä aika paljon niin kuin, tota, serverillä, ihan niin kuin semmoiselle, ettei kuvattu. Me kyllä striimattiin sieltä, niin tota, tiedän kyllä jotain näistä asioista. Aika ei suuria. Hei, mä aloisin tosi paljon rupperbuureja, mä käytän akseniihin. Aksen? Niin, mulla on akse tota ihan lopussa, niin mä käytän lopun näihin. Aika. Ja koitan saada säplin. Waypointin. Waypointin merkata tonne koteen nyt sitten. Mitä sä muuten sait se sun mikki sähinä pois? Siihen on omat. Tungin perseeseen ja nautin siitä. Niinpä tässä saada. Kaverit koti tuota vinkkejä. Mä oon kyllä. Kokeilkaa vaikka itse. Näin korjaat fatalityn. Niin. Paskaan mikin. Palauta ja osta uusi. Ei, vaan tungin perseeseen nautin. Ei tämä oikeesti, mä en tiedä yhtään mitään. Mä en vaan käyttänyt tätä mikkiä, sit mä tapoon tän kerran ja sit mä tulin eloista, niin. Siltä vähän kuulostaa. Mä oon uudesti syntynyt. Resurrection. Just se. Resurrection, Black Ops 1 mäppäkki. Ei mainosta. Paras mäppäkki, enkä edes ostanut sitä. Ja mä en tiedä muuten, että... Aa, kato, noidan maja. Kato, ei tarvitse ostaa, kun vain varetta. Tin tin tii. Tästä opimme lapset kaikenlaista. Miten soikki saa niin paljon pelejä? Mitä? Mä ostin sen. Älä silitä. No en mä nyt muuten multiplayeria ois pelannut. Muuten siitä Black Ops 2 uudesta zombimapista, niin ehkä teen videota. En ole ihan varma vielä. Tunen kanssa. Tunetsorin kanssa sitä tosiaan kokein. Apua noita! What? Kuole, bitch. Really? Kuole. Ensimmäinen noita, mitä mä oon koskaan nähnyt Minecraftissa. Hän on kuollut. Hei! Mulla on poisoni. Mä en saanut siltä mitään. Aivan zii. Missä mä kotiin? Mulla on waypoint. Apua, mulla on poisoni. Kuole! Paska. Niin mä kuolenkin. Bye bye, cruel no, world. Alat mun kamoiset. Otan. Ei tää loppu. Oi! Se loppu. Se on puolessa jälti, se loppuu. Aa. Nyt jos joku lime vahingossa tökkää, niin se kuolee. Lime. Lime. Lime, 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 lime. Mut hei, mä vien nää rupperit kotiin. Mä menen kotiin. Ja mä tosiaan teen kyllä pidempiä noita GTA IV-jaksoja, että älkää siitä huolehtiko. Älkää kysy, miten mä ton tein. Jaha, no se on ihan helppo juttu.
Jaa, sä oot kotona jo, hienoa. Mä otin tuo, voi, täällä voi teleporttaa hän PTV waypointteihin. Nyt mä löysin näitä kulma. Ot. Rupperi puuta vaan. Tossa on Redwood sapling. Rupperi. Mulla on upeita rupper saplingia. Mitä helkkari? Ismo jumalauta. Mä voisin kuvata jotakin päättykää muuten sieltä sun servusta. Joo, kuvaa vaan. Tehtiin koko aamu siellä tota järkyttävän kokoista farmia. Oli kyllä tosi hauska. Oli tosi even. Mä lähettiin redstoneen. Mitä? Mä lähettiin äkkiä redstoneen. Juu. Tiedätkö mikä on tosi ihmetyttävää? Inhimillistä. Niin kuin ihmetyttävää. Se, että mulla on tällainen tuossa, mikä tää on? Lehdessä tehty pikkuksen takakiveen. Ai. Päädääs. Nyt mun pikki on tässä. Mitä? Mä otin pikki nyt tuolta chestistä. Rupperit kaikki vaan tonne. Mitä noi Oblivion frameit on? Orto. Hei, orto. Kyllä kai sitten. Redstonea etsimään. Kaivoksemme olikin missä? Tuolla. Di-di-di. Niin, sitä piti sanoa, että GTA IV-jaksosta teen kyllä pidempiä. Että mä oon feilannut ton kellon kanssa aika monta kertaa, että oon aina luullut. Ja sitten toi mun ajantajunta on ollut vähän semmonen, että mä aina tosiaan luulen, että on tulossa pitkä jakso ja sitten se onkin vaan semmoset pari minuuttia ja... Tää nyt pari minuuttia, mutta joo, kyllä muistan teidän toiveenne ja laitan niitä tortseja. Pikku hetkihan koalia. Tossa on tortsi. Perään. Kuparia. Saa varmaan halutaanko tänne. Joo, ihan pian. Katon heti vaan. Hei, kato. Wallhack. Pikku hetki. Saaks tässä vielä paljon koalia? Ei, paljon expaa koalista. Tää näyttää saa aika paljon. Tää on 1.4.7 vaan. Kyllä. Joo. Kyllä tässä saa niitä expaa. Kato Wallhack. Mikä takia tätä muuten koskaan päivitet? On tullut jo uusi päivitys, 1.5.2. Niin, mut se ei oo ultimatelle. Ei niinku se on Ulde Asset. Ja sitä ei ruveta pelaa. Siitä ei tehdä työkalukki silleen... Sosiaali yhdellä crafting jutulla. Nam. Ai. Mä Salamo. Muistin silloin kun 1.8.1 tuli, niin salama iski muhun pellolle ekaa kertaa. Sitten mä silleen, joka paikka oli tulee, sit mä vaan palasin keskelle pois. Siltä silleen, ai. Mä rupesin vaan kaivaa alaspäin. Fucking genius. Mä voisin ottaa ironia. Ota ironia. Kuinka ironista? Me tarvitaan 12 stackia ironia. Miksi? Ironia ei voi olla koskaan liikaa. No joo. Mä ajattelin, että se kuulostaa aika vähältä. Niin muistakaa tosiaan laittaa se kommentti siitä, että minkä takia aloitte alun perin selaamaan. Selaamaan. Niin, YouTuben salaisia sivuja. Se on muuten kiva olla YouTube-videoiden kierteessä. Niin, minkä takia aloitte seuraamaan tuota meikäläisen tekkit-sarjan? Millä leijerillä olemme? 11. Mä kuulen ainakin laavaa. Katsoppa perkele luola. Sä voi katsoa sit minimapista aina. Oho, onpa iso luola. Ai niin joo. Ui, emeraldi helmeä. Mitä kaikkea täällä oikein on? Mitä se keltainen oli? Sulfuri. Onko se hyvä? Sit voi tehdä hienoja tortseja. Nice. Niit sinisiä tortseja. No. Niitä, jotka valaisee 3 kilsaa. Just niit. Sokaisee sut. Call block torch. Joo, jakso lähestyy loppuaan. Kyllä. Nyt vain täytyy... Jaha, öljyä. Öljyä? Öljyä kaivoksessa? Niin.
Onks tää nyt sit tinaa? Kai näyttää olevan. Täytyy myöntää, että tää on nyt paras FTP-jakso, mikä meikäläiset on tullut, koska... No lag. Tinaa! Tinaa! Täällä on redstone, ei mihinää. Onko se niinku harvinaisempaa tässä? Ei pitäis olla, tätä pitäis olla himona tää redstone, mutta... Kaivetaanko me väärältä leijereiltä? Onko se tänään alhaalla? On siellä, pitää olla siinä 12 leijerillä. Okei. Ui, mikä laki. Tyyppi varpas mun naamaista. Tässä on redstone. Oni, perkele. Tässä mistä me tultiin. Käveltiin noin. Ja paljon onkin. Vähän meni laavaa ja haittaa. Mulla oli 28 redstone. Okei. Voi mitä? Öljyä! Niinpä. Mulla tuli vasta öljy. Heitä redstone. Odottaa lisää. Mä menen maanpinnalle. Ui, helmeen. Mun redstone! Hui saakeli. Joo, mennään maanpinnalle. Ja sillä välillä voimme lopettaa jakson, eli kiitos kun katsoitte, muistakaa vastata Zoikin kysymykseen, minkä takia aloitte katsomaan Zoikin ja Evilsi 99 Tekkit-sarjaa. Kiitokset Jopittajalle ja... Kiitos. Ei tässä muuta, se on moro.